Tosi kiva, kun tulitte. Onnea. Kiitos. Ootko kunnossa? Joo, on. Kyllä. Onneksi olkoon. Just sometimes it gets a bit lost, but Siellähän on. Vähän ikkunen nyt, mutta... Oi. Oi. Hyvät keuhkot ainakin. Kyllä on. Ääntä lähtee. Onnea. Äiti mennään. Joo. Mäpä vähän rauhoitan häntä tässä nyt, mutta ihanaa, kun te tulitte ja nähdään. Miksi oli noin oudon näköinen? yeah, no, I'm Director of Sustainability. See you maybe. Give me a ticket. No. For tonight. Yes, tonight. Yleensähän vauvat on söpöjä. No. Itse valittu mekka. Metsä vastaa niin kuin sille huutaa. This is where it all begins. Us. There's something wrong with it. Yleensähän vauvat on söpöjä. You've been under pressure. Äidin kultaa. Ei. Naitobon. Jonaki.